perkele sitä ollaan vielä täällä. Nyt on keskiviikko ja viime lauantaina piti kämpän olla tyhjä. Tajuatteko te, että tämä kämppä on myyty teidän altanne? Kaikki tämän vanhan vuokratalon asunnot on pantu myyntiin ja myyty kans, niin on välittäjä ilmoittanut. Tiesittekö, että minulla on lain sallima oikeus heittää teidän ramut nyt pellolle? Ei kai kuusi. Katsokaapas tätä. Nyt lähti mummon maljakko käytämään. Ryskistä vaan. Ja tuosta lähtee palttoot. Ja muut rojut. Noin! Voi herra isä, kun se oli arvokas se maljakko. Alvar Aaltoa. Sekä ainakin 20 000 markkaa. Mummola housussa Alvar Aaltoa! Tajuatteko te, että tämä kämppä on myyty? Myyty. Ja nyt pannaan tähän mattoon vähän aatoliikettä. Ai! Se oli intialainen matto. Ja se ihan repesi nyt kyllä. Mummo, se on minä, joka tässä kohta repeen, kun te ette ole noudattanut häätöjä häippässyt säädöajan kuluessa. Mitä minä nyt sanoisin uusille omistajille, jos ne tuli nyt tuolla muuttokuorman kanssa kroppakäytännön? Mitä? Ei mitään. Ei mitään. Minä nimittäin ostin itse tämän kämpän. Ai mummo, perkele!